Mun oli tarkoitus testata tuo litiumin paketti ennen ja jälkeen balansoinnin, mutta eihän mä muistanut. Mulla on tämä Motonetin testeri tämmönen, mihin mä oon vaihtanut itse vähän paremmat nää hauelleuvat, kun ne on aivan onnettomat, mitkä ton mukana tulee. Mutta joo, lähdetään testaamaan, niin olin tähän nyt vielä pari akkua muuta mukaan tai konkkia ja sitten normi vesiakkuja. Täällä on tämä litium, mikä on nähty aikaisemminkin. Lähdetään nyt testaamaan. Ja tää tosiaan on balansoitu nyt, kun siellä ei palaa yhtään lediä. Elikkä noitten kennojen jännite-erot on tosi pienet nyt. Lähdetään vaan testaamaan. Katsotaan eka tuo litiumi tästä. Tähän on tuo nyt latauksessa, mutta kun piivinen keli ei tuonut hirveän lujaa lataa, niin tai ei edes amperia lähellekään, niin siinä ei ole niin merkitystä tähän testiin kumminkaan, että mitä siellä tapahtuu. Tai se ei käytännössä, tai se ei niin kuin merkkaa mitään tällä kertaa. No niin. Elikkä täällä on nyt lepojännite 13.3 ja tuo on täysillä, niin katsotaan miten lastas putoaa jännite. Näillähän on lepojännite siellä 13.2-13.4 paikkeilla. Näillä kennoilla tosiaan. Eli se putoaa tuonne 13 volttiin. Ihan niin kuin oletettavastikin. Mä veikkaan, että ennen balansointia tää olisi puonut huomattavastikin alemmas. Näitä ei ollut hetkeen balansoitu ja nyt mä balansoin, niin se vaikuttaa yllättävän paljon vaan. Tai enemmän kuin ajattelisi justiin tuohon. Että miten nuo jännitteet putoaa. Katsotaan sitä tämmönen ihan perus vesijakku nyt seuraavaksi. Niin. Mitäs tämmönen sanoo? Ja siellä on taas se 99. 99 tosiaan tuo nytten, niin lähdetään testaamaan. Yhteentoista viiteen. Ja tässä tajuaa, että mitä järkyttävä ero näillä on. Litiumeilla ja vesiakuilla tuo ero on niinku aivan mahdoton. Kokeillaan nyt vielä tää konkkasetti. Tää on ladattu joskus 13.8 tai johonkin semmoseen. Niin. Siitä on kyllä hetki jo aikaa ennen kuin mä otan lataasin. Noin. Ja taas tuo toinen vielä tuolta. Joo, 13.8 se näyttää. Kokeillaan. 13.6. Eli kun verrataan tuota litiumia ja konkkaa, niin litiumilla on tietty lepojännite aina. Ja se ei kyykkää siitä alaspäin. Mutta kun on konkkia,
Mä voin tällä laittaa vaikka 16 volttia ja se putoo saman verran kuin nyt. Tai se putoo musta vielä vähemmän, kun tota on korkeampi jännite. Niin tosiaan tuo jännite putoo musta vielä vähemmän kuin nyt näin. Kun matalan pitää jännite, eli lataa vaikka 15 volttia, niin se putoaa vielä entistä vähemmän. Tosiaan tämä näin. Niin. Tätä on tosiaan se konkkien niin kuin se hyvä puoli. Että ei ole niin kuin väliä tuota. Että se vaan lataa johonkin jännitteeseen. Ja se tosiaan pysyykin siellä sitten. Että se ei putoa ennen kuin sitä kuormittaa kunnolla. Niin ei se putoisi jännite mihinkään sitten niin. Kun vertaa vaikka vesiakkua tai niitä litiumeja. Kun näillä on niin matala se lepojännite, niin. Tänään on aika huonoja niin kuin yli 13 voltin jännitteillä nämä. Ainakin nämä Winstonit. Ja LTO taas, LTO-kennot, niin se on taas aivan eri asia. Ja mä teen kyllä videota niistä tässä lähiaikoina, kun mä vaan saan niitä niin hankittua, niin tosiaan. Tulee niistäkin sitten testivideota sun muuta. Tai eihän, niin kuin, eihän tämä mun testaus niin kuin juuri mitään kerro, mutta se niin kuin auttaa kumminkin vähän niin kuin ymmärtämään, että millaista teholuokkaa niin kuin tämmöiselle voi laittaa. Että niin kuin, tavallaan, että ennen kuin jännitteet putoaa liian alas. Ja kyllä antaa virtaa niin kuin ihan älyttömästi nuo, varsinkin nämä konkat, niin kovalla jännitteellä, niin nuo on ihan niin kuin ihan älyttömän tehokkaita kyllä niin kuin. Tää ihmettelee, kun ihmiset käyttää noita justiin kilpailemisessa, niin nuo on aivan älyttömän hyviä kyllä nuo. Että kyllä eihän nää Winstonitkaan huonoja on normikäyttöä, että kyllä nääkin niin kuin pärjää. Mutta joo, ei tällä kertaa nyt se enempää. Tämmönen pikku tämmönen akkuvideo tällä kertaa. Ja tosiaan nämäkin täällä on jo balansoituna. Mä voisin periaatteessa ton tuota irrottaa, ettei se nyt se on turhan takia nyt siellä, mutta antaa nyt olla siinä, niin mä veikkaan, että se alkaa taas balansoimaan, kun tuo jännite nousee 14 volttiin, kun on vähän aurinkoisempaa keliä, niin tota, että on näin pilvistä nyt, niin täällä ei tota, ja aurinkoa näy, niin ei ne lataudukaan. Kennot. Mutta joo, semmoista nyt tällä kertaa. Ja tosiaan nämä on myynnissä, nuo konkat on myynnissä. Ja sitten nuo Winstonin kennokki on myynnissä. Niistäkin voi laittaa tarjousta, jos jotakuta kiinnostaa noitten ostoa.